Hurmanan teknologian tapahtuma oli mun mielestä aivan upea tilaisuus niin kuin monessakin mielessä. Yksi on se seikka, että se kertoo mitä uutta ja tekemistä täällä ollaan tekemässä. Se kertoo niitä ihan sitä teknologiaa noissa näyttelyissä. Se kertoo tutkimuksesta ikään kuin näiden professorien edelläkävijöiden näkökulmasta, että mihinkä ollaan menossa. No mun mielestä oli aika hieno perinteinen ensimmäinen tilaisuus, koska aika paljon tällä hetkellä on tilaisuuksia, joista puhuja sen enempää kuin yleisökään ei tiedä oikein, mistä asiasta on kysymys, on diipadaapa otsikoita. Ja tämä oli rohkea avaus hulluna teknologiaa ja mun mielestä avaus kuvasti hyvin TTY:n arvoja, joista tärkein mielestäni on rohkeus. Kyllä, tällaisia tapahtumia pitäisi olla paljon. Jokaisen pitäisi käydä tällaisissa tapahtumissa. Kaikkien päättäjien pitäisi käydä, kaikkien kansalaisten pitäisi käydä, että alettaisiin ymmärtää, että maailma ei ole pysähtynyt, teknologian kehitys ei ole pysähtynyt. Me ollaan koko ajan menossa eteenpäin. Ja jos me ei mennä eteenpäin, niin meille käy niin kuin Kreikalle. Meillä on erittäin monipuolinen osaamisen kirjo. Ja voisi sanoa sillä tavalla, että eri alojen yhdistäminen poikkitieteellisesti, niin siinä on aivan loputon aarre, jota me ollaan vielä hyvin vähän osattu käyttää. Minusta hyvä esimerkki on se, mitä Japanissa nyt tehdään. Japanissa on robottijalkoja. Heikkojalkainen vanhus vetää robottijalat päälleen ja lähtee kävelylle siitä rullatuolista. Meillä Suomessa apuvälinemessuilla ei ollut yhtään robottijalkoja esillä. Siellä oli vain rullatuoleja ja rollaattoreja. Ja maailmalla, Japanissa esimerkiksi, vuokrataan tällä hetkellä jo robottijalkoja. Ja kyllä siinä on aika iso ero, istuuko rullatuorin toisten työnnettäväksi vai käveleekö itse. No, mä olen ehkä, jos nyt ajattelee vertaan puolisoa, niin mä olen ehkä se vähemmän hullu siihen teknologiaan sillä lailla, että mulla on vähemmän niitä erilaisia kilkkeitä, mutta sitten toisaalta kaikki semmoinen uusi pekutin, niin kyllähän siihen pitää tutustua. Ja kaikki uusi tämmöinen, että no tommoinen tekniikka ja teknologia on, että miten se voi toimia, ei se ehkä. Voiko se oikeasti toimia noin ja mikä siellä taustalla on se ilmiö, miksi se toimii, niin ehkä täytyy, mikä se asteikko oli, ehkä 9 arvosta, 90% teknologiaan hullaantunut. Loppu tulee siitä, että on tämä vähän niin kuin tullut tämä tämmöinen biologinen puoli sinne mukaan. Siis mun positiivinen yllätys on ollut teknologiamaailma. Ja se, että miten TTY-läiset, ne jotka on mukana siinä, ne on panostanut siinä ja keksinyt kaikkia kivoja jippoja ja hienoja demoja. Ja se, miten yleisö on ottanut teknologiamaailman. Että tämä teknologinen hyödyntäminen ja nämä uudet tulevaisuuden jutut, joita me voidaan kohta hyödyntää erilaisina ratkaisuina, ne selkeästi kiinnostaa. Että tämä on niin kuin se mun päällimmäinen fiilis tällä hetkellä tästä tapahtumasta. Olen hulluna teknologiaan sillä tavalla, että esimerkiksi itselläni on 3D-printeri ja johdan mikropainottomuuslentoprojektia ja olen tällä hetkellä avaruusteknisessä yliopistossa Pietarissa vaihdossa ja teen siellä tutkimusta. No, en ole niitä ihmisiä, jotka hankkii kaikista viimeisimmät vehkeet ensimmäisenä, koska siihen kuluu paljon rahaa, mutta seuraa aikaa ja koita ottaa kantaa julkiseen keskusteluun siitä mukaan, kun pystyn. No sen mä voisin nostaa esille, että tässähän oli erinomainen hieno tilaisuus myöskin meidän markkinoida tätä uutta kampusareenaa. Ja sitten mikä mua erityisesti viehätti, kuinka nämä demot ja nämä standeilla olevat esittelyt tuntui kiinnostavan tätä osallistujajoukkoa. Se oli ihan kiva nähdä ja siellä innokkaita nuoria tutkijoita ja opiskelijoita esittelemässä, niin jes, tämä on just se.